ihmiset. Mä otan mikkiä nopea vähän tänne lähemmäksi. Miten menee? Meneekö teillä hyvin? Koska mä keksin, mulla on 9 demonia voitettuna, niin joka 10 demoni on niinku eri luokka, eli Enter 10 Easy Demon, sitten mennään Medium Demon 10 ja niin edespäin. Ja aina se 10 pitää olla se dislikeatuin. Sitten mennään. Älkää mennään. Meidän pitää mennä pageen 195. Tosta kuuluu hyvin. Mä otan mikin mun käjen päällä, koska tää toimii. Mutta joo. 69 machine tietysti. Tap more button to play my maps. GG. No, mennään. Mä oon pelannut tätä kyllä vähän tänään. Ja todellakin tulee olemaan kivaksi, kun pääsee johonkin Insane Demoneihin tai jotain. Tulee tosi kivaksi. Mä otin tietysti myöskin poistoa tai taustaäänet. Koska jos mä en tuu puhumaan, niin sitten kaikki nää kuuluu. Ja no joo, nämähän on copyrighted, mutta mä en tiedä massia. Ja sama. Joo. Jos mä voitaisin tällä videolla, niin mä laittaisin attemptin. Sillä niinkö, joo. Mä varmaan lopeta puhumisen jossain vaiheessa kohta tässä. Kun mä sanon kaikki mitä mun piti. Sitten tietysti mä otan se attemptin, missä mä voitan takia ja laitan sen viimeiseksi. Miks mä hyppäsin siinä? Pitääkö muuttaa practice tästä uudestaan? Ei mä en tai ottaa. Mä oon puhelimelta tätä vähän koittanut. Ja niin, se on kaikki practice. Ja 1 practice on tässä tietokoneella. Jos on yhtä ikon ideoita, niin saat tietysti ehdottaa, kuten kube, numero, mikä haluaa, ship, numero, mitä vaan. Saat laittaa ihan mitä haluat, vaikka tää mua ei kiinnosta. Joten, laittakaa jotain hienoa. Ja myöskin värit. Kertokaa secondary ja first colorit. No se on aika hyvä myöskin tietää. Jos ei tuu sellaisia, mistä mä hirveästi tykkään, niin mä menen mä keksin sellaisen uuden mulle. Mutta koittakaa keksiä jotain hienoja. Siitä ei ottanut orbiin. Yes, ball. Ei mä! I fell for the funny. Ja mä kuolen tohon blokkiin. En oo ikinä arvannut. Mä inhoon näitä timingeja. En edes minä ole näin ilkeä, että mä laittaisin tällaisia juttuja minun kettiin. Laitoin vaan sellaiseen normal speedillä. Normal speed. Tuosta 4 tuplaa piikin hyppyä. Mininä. Normispeedillä. Ja ne ei oo edes niin pahat edes. Katsokaa Ateria previewt, niin näette. Se on
tossa ei nähnyt mitään. Tähän eikö se tripla tossa tässä alussa? Tässä miksi mä klikkaan vähän väliä koko ajan? Tässä noin. Blind. Yes. Pidä. Hold. Ei enää. Voi koko ajan stressaa, kun mä menen tällaisen mä menen pitkälle. Ei! Tuo on niin vaikea klikki. Tuo on se vaikea klikki koko kentässä. Ei! 82. Vitsit. Yes! Herranjestas. Herranjestas. Se on tehty. Mä itse asiassa tykkäsin aika paljon tuosta. Toi on kai huono. Se oli siinä. Superdemonia. Hyvä minä. Kyllä, kiitos kun katsoitte. Se on moi moi.